Jobista, Jobin kirjasta toisesta luvusta, siitä luvun alusta eteenpäin luen. Ja kun eräänä päivänä Jumalan pojat tulivat ja asettuivat Herran eteen, tuli myöskin saatana heidän joukossansa ja asettui Herran eteen. Niin Herra kysyi saatanalta, mistä sinä tulet? Saatana vastasi Herralle ja sanoi, maata kiertämästä ja siellä kuljeksimasta. Niin Herra sanoi saatanalle, oletko pannut merkille palvelijaani Jobia? Sillä ei ole maan päällä hänen vertaistansa. Hän on nuhteeton ja rehellinen mies. Pelkää Jumalaa ja karttaa pahaa. Vielä hän pysyy hurskaudessansa ja sinä olet yllyttänyt minut häntä vastaan tuhoamaan hänet syyttömästi. Saatana vastasi Herralle ja sanoi, nahka nahasta ja kaikki mitä ihmisellä on hän antaa hengestänsä. Mutta ojennapa kätesi ja koske hänen luihinsa ja lihaansa, varmaan hän kiroaa sinua vasten kasvojasi. Ja Herra sanoi saatanalle, katso, hän olkoon sinun käsissäsi, säästä kuitenkin hänen henkensä. Niin saatana meni pois Herran edestä ja löi Jobiin pahoja paiseita kantapäästä kiireeseen asti. Ja tämä otti saviastian sirun sillä kaapiakseen itseänsä ja istui tuhkaläjään. Niin hänen vaimonsa sanoi hänelle, vieläkö pysyt hurskaudessasi, kiroa Jumala ja kuole. Mutta hän vastasi hänelle, sinä puhut niin kuin mikäkin houkkanainen. Otammehan vastaan Jumalalta hyvää, emmekö ottaisi vastaan pahaakin. Kaikessa tässä Job ei tehnyt syntiä huulillansa. Kun Jobin kolme ystävää kuuli kaiken onnettomuuden, joka häntä oli kohdannut, tulivat he kukin kotipaikastansa, teemanilainen Elifas, suuhilainen Bildad ja naamalainen Sofar. Ja he sopivat keskenänsä ja menivät surkuttelemaan ja lohduttamaan häntä. Mutta kun he jonkun matkan päästä nostivat silmänsä, he eivät enää voineet tuntea häntä. Niin he korottivat äänensä ja itkivät, repäisivät kukin viittansa ja viskasivat tomua taivasta kohti päittensä päälle. Sitten he istuivat hänen kanssaan maassa 7 päivää ja 7 yötä, eikä kukaan heistä puhunut sanaakaan, sillä he näkivät, että hänen tuskansa oli ylen suuri. Ollaan paljon kuultu Jobin kärsivällisyydestä ja Jobin kärsimyksistä. Monta kertaa ajattelimme, että miten Jumala voi sallia kärsimystä. Miksi on niin paljon kärsimystä maailmassa? Miksi minulla tai tuolla naapurilla on niin paljon kärsimystä? Jobin kärsimyksen me tiedämme. Se me tiedämme, että saatana sanoi Jumalalle, että turhaanko Job sinua palvelee, kun sinä olet kaikin tavoin hänet suojannut ja siunannut ja antanut omaisuutta ja karjaa, antanut lapsia ja antanut kaikkea. Mutta entä jos jotain otat pois, niin mitä sitten tapahtuu? Kyllähän sitten sinut kieltää. Ja Jumala lupasi saatanan sitten ottaa pois kaikkea ulkonaista, kaiken mitä hänellä oli. Ja Job pysyi siinä hurskaudessansa. Hän sanoi, että Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Sitten tuli kärsimyksen toinen vaihe. Ei ainoastaan menetykset, vaan sitten tuli sairaus. Ja senkin päälle Job sanoi, että otamme vastaan Jumalalta hyvää, miksei pahaakin. Mutta sitten kului aikaa. Kului pitkä aika ja kärsimys jatkui. Ja niin Job rupesi, tai alkoi kirota syntymäpäivänsä, alkoi harmitella sitä, että hän on yleensäkään olemassa. Se tuska ja kipu oli niin suuri, että tuntui, että hän ei kestä enää. Inhimillisesti ihan mahdollista.
meille kaikille. Kuinka helposti me turhaudumme, kuinka helposti me alamme miettiä, mikä tässä on vikana ja miksi Jumala ei paranna ja miksi Jumala ei tee sitä ja tätä ja tuota, miksi Jumala ei anna, vaikka me pyydämme. Ja Jobin kohdalla se hänen kysymyksensä, huutamisensa Jumalan puoleen aiheutti sitten sen, että kun hän sanoi, että hän ei ole tehnyt mitään pahaa. Ja aiheutti sen, että ystävät alkoivat sitten neuvoa ja alkoivat sanoa, että jokainen ystävä vuorollansa toi osittain osaltansa esille sen, että Job kärsi syntiensä tähden. Täällä Jobin kirjan alussa me näimme, että Jumala ei antanut sitä kärsimystä sen tähden, että Jumala oli syntinen, vaan salli vihollisen koetella häntä. Se oli pitkä aika kaikenlaisen kärsimyksen keskellä, menetyksen keskellä, surun keskellä. Lapset olivat kuolleet, palvelijasta suurin osa oli kuollut, eläimet oli ryöstetty, kaikki oli, omaisuus oli menetetty, mitään ei ollut jäljellä. Ja sitten ystävät sanomassa, että omaa syytäsi, olet tehnyt syntiä, niin tunnustat nyt syntisi, niin Jumala muuttaa sinun elämäsi. Ja Job kuitenkin koko ajan puhui siitä, että hän ei ole tehnyt mitään. Ja hän alkoi haastaa Jumalaa, haastaa vastaamaan hänelle. Hän kysyi Jumalaa, että tule ja ilmesty ja näytä. Ja hän kerta kaikkiaan haastoi Jumalan vastaamaan tästä hänen kärsimyksestänsä. Ja sitten tuli tilanne, jossa Jumala ilmestyi. Hän tuli ja puhui Jobille. Ja sanoi, että Job taitamattomasti. Mäpä täältä luen. Herra vastasi Jobille ja sanoi, tahtooko vikoilija riidellä kaikkivaltiasta vastaan Jumalan syyttäjä, vastatkoon tähän. Silloin Job vastasi Herralle ja sanoi, katso, minä olen siihen liian halpa. Mitä minä sinulle vastaisin? Panen käteni suulleni. Kerran minä olen puhunut enkä enää mitään virka. Kahdesti enkä sitä tee. Ja sitten Herra siellä puhuu vielä Jobille ja sanoo, että ei ole niin rohkeata, joka ärsyttäisi tätä behemotia, jonka Jumala oli luonut, niin kuka sitten kestäisi minun edessäni? Kuka on minulle ensin antanut jotakin, joka minun olisi korvattava? Mitä kaiken taivaan alla on, se on minun. Silloin Job vastasi Herralle ja sanoi, minä tiedän, että sinä voit kaikki. Ja ettei mikään päätöksesi ole sinulle mahdoton toteuttaa. Kuka peittää minun arvoitukseni taitamattomasti? Siis on niin. Minä puhuin ymmärtämättömästi asioista, jotka ovat ylen ihmeelliset minun käsittää. Kuule siis, minä puhun. Minä kysyn. Opeta sinä minua. Korvakuulolta vain olin sinusta kuullut, mutta nyt on silmäni sinut nähnyt. Sen tähden minä peruutan puheeni ja kadun tomussa ja tuhassa. Ja sitten Jumala loppujen lopuksi siunasi Jobia moninkertaisesti. Nyt kun olen lukenut tuota Jobin kirjaa, niin jotenkin on käynyt siinä sellainen asia esille, että Job vaelsi vanhurskaasti. Hän uhrasi Jumalalle. Hän tiesi, mikä on Jumalan vaatimus ihmiseen nähden. Hän tiesi, miten pitää elää. Ja hän toteutti sitä kaikkea. Mutta jotenkin tuntuu tuolta Jobin kirjasta, että hän ei puhunut Jumalan kanssa. Hän vaan suoritti sitä vanhurskaasti sitä kaikkea,
mitä hän ajatteli, että oli vaatimus Jumalan palvelemiseen. Ja hän teki oikein. Jumalakin sanoi, että hän teki oikein. Mutta sitten kun tuli tämä kärsimys, niin sitten Jobin sydämessä alkoi ollakin ajatus, että hän tahtoo tietää, mitä Jumala ajattelee. Hän tahtoo tietää, miksi tämä kaikki on. Hän tahtoo kysyä ja pyytää, että Jumala vastaisi. Ja niin Jumala vastasi. Ja syntyi yhteys. Siinä vasta alkoi niin kuin näyttää siltä, että Jobilla oli... Ei, se Jumalan palvelus ei ollut ulkonaista Jumalan palvelusta, vaan yhtäkkiä syntyi yhteys Jumalaan kaikkivaltiaaseen. Sen kärsimyksen kautta. Kuinka usein meidän kohdalla aika on nyt kiireinen ja on kaikenlaista. Työasioita, on perheasioita, on hirveän paljon kaikkea, joka vie kaiken ajan. Ja jotenkin tuntuu, että ei jää oikein aikaa Jumalalle. Seurakunnat ovat aika lailla tyhjentyneet, ihmiset eivät enää ole sitoutuneet niin kuin ennen tulemaan Jumalan sanan kuuloon. Ja jotenkin tuntuu, että kiire on vienyt. Mutta sitten kun tulee sairautta, tulee kärsimystä, yhtäkkiä tuleekin pysähdys. Tuntuu, että myrsky raivoaa ympärillä. Menee työpaikka. Kuolee joku lähiomainen. Vaikka mitä kaikenlaista voi tapahtua. On onnettomuutta. Menee omaisuutta. Ja nyt etenkin työpaikat ovat monelta menneet ja rahaa on vähän. Tämä pandemian aika on vienyt paljon kaikilta. Tässä tilanteessa, kun ei mitään ole, niin siinä me uskovat osaamme kääntyä Jumalan puoleen. Joskus hävettää, että silloin kun kaikki on hyvin, niin menee aikoja, kun ei niin paljon vietä Jumalan sanan kanssa ja ei vietä Jumalan edessä rukouksessa. Ja sitten kun tulee vaikeaa, niin tulee vaikka missä tilanteessa, tulee perheessä vaikeaa tai tulee jotain menetystä, niin silloin tulee kiire Jumalan eteen. Käy niin kuin Jobille, silloin aletaan haastaa Jumalaa toimimaan. Ja kuitenkin Jumala haluaisi toimia kaiken aikaa meidän elämässä. Hän haluaisi olla se, joka puhuu meille, isää, joka rakkaudella kohtaa meidät joka päivä. Mutta meille ei ole aina aikaa. Mutta kun me otamme aikaa, silloin kun tulee kärsimystä, niin mikään muu ei enää merkitse kuin se, että tulisi ratkaisu sille kärsimykselle, tulisi päätös sille. Ja sitten me käännymme Jumalan puoleen. Jumala on tarkoittanut meidät kyllä kääntyn pitämään sen yhteyden yllä joka päivä, hyvinä päivinä ja huonoina päivinä. Tuolla Kolossalaiskirjassa Paavali sanoo näin, että niin kuin te siis olette omaksenne ottaneet Kristuksen, Jeesuksen, Herran, niin vaeltakaa hänessä, juurtuneena häneen ja hänessä rakentuen ja uskossa vahvistuen, niin kuin teille on opetettu. Ja olkoon teidän kiitoksenne ylitse vuotavainen.
katsokaa, ettei kukaan teitä saa saalikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella, pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin, eikä Kristukseen, sillä hänessä, siis Kristuksessa, asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Te olette täytetyt hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Ja hänessä te olette myös ympärileikatut, ette käsin tehdyllä ympärileikkauksella, vaan lihan ruumiin pois riisumisella, Kristuksen ympärileikkauksella. Olen haudattuina hänen kanssaan kasteessa, jossa myös te hänen kanssaan olette herätetyt uskon kautta, joka vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleista. Jos siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on, istuen Jumalan oikealla puolella. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte. Ja sitten tässä on aika paljon ohjeita kaikesta pahan pois panemisesta ja valheen pois, älkää puhuko valhetta. Ja sitten sanotaan, pukeutukaa te, siis jotka olette Jumalan valituita ja pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen ja pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mutta tämän kaiken lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumissa. Ja olkaa kiitolliset. Runsaasti asukoot teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Siinä on salaisuus. Siinä, että me pysymme Kristuksessa. Kaiken keskellä, kaiken myrskyn keskellä. Vaikka olisimme ikään kuin myrskyn silmässä, siinä kaikissa pahimmassa tilanteissa meidän elämässä, niin kuin Job oli. Niin siinä pidämme huolta, että meillä on yhteys isän kanssa. Siinä pidämme huolta, että rakennumme Jumalan sanasta ja yhteisestä uskosta. Muistan aikanani, kun mä tulin uskoon, niin silloin sanottiin, että yksinäinen puu ei kauan pala. Se oli semmoinen tapa sanoa, että kannattaa tulla Jumalan seurakunnan keskelle, kun on yksin, niin se usko ei oikein pysy, se ei pala, niin kuin yksinäinen puukaan ei oikein kunnolla syty. Se ikään kuin syttyy, mutta sitten se sammuu. Jumalan sana ja yhteys Jumalan seurakunnan kanssa. Siinä on salaisuus. Siinä, että me pidämme yhteyttä myös taivaallisen isän kanssa joka päivä. Silloin ennen vanhaan sanottiin myöskin näin, että pidetään lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Joka tarkoitti sitä, että aina olemme yhteydessä Jumalan kanssa niin, että kun tulee jotain lankeemusta, niin saman tien me menisimme Herran eteen ja pyytäisimme anteeksi ja pyydämme voimaa vastustaa kiusausta. Meidän elämän, semmoisen vahvan elämän salaisuus on Kristuksessa pysymisessä. On siinä, että me luotamme, kun tulee jotain vaikeuksia, niin luotamme siihen, että Jumala tietää, mistä on kysymys. Jumala oli hiljaa Jobin kärsimyksen aikana pitkän aikaa. Joskus voi olla tuntua meistä, että kun se kärsimys on pahimmillaan, sairaus on pahimmillaan,
niin Jumala ei puhu, Jumala ei vastaa. Mutta kun me Jumalan sanaa luemme, niin hän puhuu sieltä. Hän ei välttämättä puhu sille meidän sydämelle ihan näin, kun me kysymme häneltä. Mutta Jumalan sana on se, jonka kautta Jumala puhuu. Hän puhuu silloinkin, kun tuntuu, että hän muuten on hiljaa. Hän puhuu sanassansa. Ja kun me opimme hänen sanansa kautta häntä tuntemaan, niin me luotamme näissä vaikeissa tilaisuuksissa ja tilanteissa häneen. Me emme jätä häntä. Emme suostu siihen, mitä vihollinen tarjoaa, ihan toisenlaista tietä. Jumalan tie on parempi. Vanhassa laulussa laulettiin, ennen vanhaa laulumme laulua, jossa sanottiin, että sinun tiesi on sittenkin parhain, vaikka aina ei tuntuisi niin. Jumalan tie on parhain tie. Ja hän rakastaa sinua ja minua. Ja hänellä on suunnitelma sinun ja minun elämään. Vihollinen voi tulla ja sanoa, niin kuin monelle on sanonut, että oot tehnyt syntiä niin paljon. Olet tehnyt niin paljon kaikille sitä, että sinun synnellesi ei ole enää anteeksiantamusta. Jeesus tuli siksi, että me olemme syntiset. Jos sinä syntiäsi suret, jos sinä todellakin etsit Jumalaa sen tähden, että tunnet olevasi niin syntinen, niin huono, niin mahdoton, niin Kristus on kuollut jo sinun syntiesi tähden. Se kaikki on valmista. Sinun syntisi ovat anteeksi annetut, menneet ja tulevat, kun sinä ne Jumalalle tunnustat. Herra ei jätä meitä se meidän heikkouden varaan, kun me häneen puolensa käännymme. Hän etsii meitä. Hän tahtoo meidät takaisin, jos me lähdemme luopumuksessa, lähdemme erehdyksessä, lähdemme houkutuksessa jonnekin muualle. Herra tulee ja etsii meitä. Ja jos me palaamme hänen tykönsä, hän on uskollinen ja vanhurskas ja antaa kaikki synnit anteeksi. Hän ei jätä. Meidän elämässä tapahtuu monenlaisia asioita, mutta Jumalan sana sanoo meille, että kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Jotenkin tulee tässä mieleen yksi semmoinen vanha kansan tarina semmoista vanhasta miestä, joka oli köyhä mies. Hän oli todella köyhä, keräsi risuja ja puita ja myi niitä saadakseen elantonsa. Köyhyydessä eli. Hänellä oli yksi poika ja hän eli köyhyydessä. Mutta hänellä oli yksi asia, jota kaikki tavoittelivat, jopa kuningasta myöten. Hänellä oli kaunis valkoinen hevonen. Tuo hevonen oli niin kaunis, että hänelle tarjottiin suuria summia rahaa tuosta hevosesta. Mutta tämä mies sanoi, että se on myöskin hänen ystävänsä, että ei hän sitä myy mihinkään hintaan. Sitten yhtenä päivänä hevonen oli kadonnut karsinasta. Sitä ei enää ollut. Kaikki naapurit tulivat ja sanoivat, että hullu olit. Et myynyt sitä hevosta, nyt se on varastettu. Nyt se on varastettu, et myynyt sitä hevosta. Olisit saanut suuren summan rahaa, olisit nyt rikas ja voisit ostaa vaikka kuinka monta hevosta. Vanha mies sanoi, että älkää nyt niin nopeasti, sanotko. Me tiedämme, ainoa mitä me varmaksi tiedämme, että hevonen on kadonnut aitauksesta. Me emme tiedä, onko se varastettu.
Me emme tiedä, mitä sille on tapahtunut. Emme voi sanoa mitään muuta kuin, että hevonen on kadonnut aitauksesta. Meni muutama päivä ja hevonen tuli takaisin mukanaan lauma villihevosia. Silloin naapurit tulivat ja sanoivat, no kyllä nyt sinulle tuli siunaus, että kun tämmöisen määrä hevosia sait, että niistähän saa suuren rahan, kun ne kouluttaa. Ja mikä siunaus sinulle nyt tulikaan? Vanha mies sanoi, että malttakaa nyt vähän. Emme voi tietää, onko se siunaus. Me tiedämme vain, että hevonen palasi takaisin ja mukana oli monta villihevosta. Mutta emme vielä tiedä, oliko se siunaus. No, niinpä miehen poika alkoi kouluttaa noita hevosia. Että niitä hevosia voisi sitten myydä. Ja hän koulutti niitä hevosia ja putosi hevosen selästä ja hänen molemmat jalkansa katkesivat. Ja niinpä naapurit tulivat ja sanoivat, että voi mikä kirous tuo olikaan tuo, että nuo hevoset tulivat. Että sun pojan jalat on nyt katkenneet. Että kyllä kävikin huonosti sinulle. Vanha mies sanoi, että ei tiedetä, että onko tämä kirous. Emme tiedetä, että oliko se kirous, että pojan jalat ovat katkenneet. Me tiedämme vain, että pojan jalat ovat katkenneet. Ei arvioida liian aikaisin, ei tuomita asioita liian aikaisin. Ja niin yhtäkkiä tapahtui, että tuli sota maahan. Ja naapurin pojat kaikki joutuivat sotaan, mutta tämän vanhan miehen poika ei joutunut, koska oli vakavasti vammautunut. Ja naapurit sanoivat, että kyllä se oli siunaus, että sinun poikasi putosi sieltä selästä. Ja nyt meidän pojat kuolee sodassa. Niin vanha mies sanoi heille, että ei vielä voida sanoa, oliko se siunaus. Eikä voi sanoa, että oliko se kirous, että teidän poikanne on. Että me tiedämme vain, että tuli sota ja minun poikani ei tarvitse lähteä sotaan. Ja tiedämme, että teidän poikanne lähtevät sotaan. Tämä on semmoinen vanha kertomus. Mutta siinä on yksi semmoinen hyvä opetus meille, jotka niin helposti tuomitsemme, jotka helposti tartumme asioihin ja arvioimme asioita oman mielemme mukaan. Aina kun jotain tapahtuu, niin me olemme hädissämme. Meidän pitäisi tuon vanhan miehen tavoin odottaa, mitä Jumala tällä asialla tarkoittaa. Miksi tämä asia muuttuu? Jumalan sanaan, kun me luotamme, me tiedämme, että kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden varaan, jotka Jumalaa rakastavat. Ei pitäisi olla niin kärkäs arvioimaan ihmisiä, ei toinen toisiamme, mutta ei myöskään asioita, joita meille tapahtuu. Me emme tiedä, mikä on meille siunaus. Mun lapsenlapseni Iida osti mopon, kun hän täytti 15 ja ostettiin mopo. Ja meni pari päivää ja se mopo meni rikki. Ja sitä korjautettiin, kuinka monta kertaa sitä korjautettiin, ja se aina hajosi jostakin paikkaan. Tuli kalliiksi. Sitten loppujen lopuksi siitä meni valotkin ihan kokonaan ja käytiin kysymässä, ja se vanha mopon valojen laittaminen olisi se valosarja maksanut 500 ja kun työt päälle. Iida sanoi, että ei missään tapauksessa. Ja niin kävi, että hän muisti yhtäkkiä, että hänen
yhden ystävänsä isä myi tämän ystävän veljen mopon osina, oli myynyt. Ja hän sanoi, että minäpä soitan ja kysyn, että joskus hänellä sattuisi se valosa vielä olemaan jäljellä. Ja olihan se, ja oli vielä jotain muutakin. Ja niinpä Iida alkoi itse korjata mopoa. Alkuun kävi niin, että hän otti kuvan joka vaiheesta, kun hän purki jotakin pois ja laittoi ne järjestykseen sitten mutterit ja ruuvit ja asiat. Ja joka vaiheesta otti kuvan ja niinpä hän sai korjattua. Ja niin vähitellen hän oppi korjaamaan itse sen mopon, ihan kaikki asiat siinä. Hän otti selvää netistä jostakin, että miten niitä korjataan, ja aina kun tuli joku vika, niin hän katsoi, ja niin hän oppi korjaamaan mopoja. Ja sitten kun hän mietti sitä, että mitä hän lähtee tekemään, kun ei ole oikein mitään, mikä kiinnostaa, niin yhtäkkiä hän totesikin, että tuo mopon korjaaminen on kivaa, että hänpä meneekin autoalalle korjaamaan autoja, autoasentaja koulutukseen. Ja niin hän lähti autoasentaja koulutukseen ja vuosi sitten valmistui autoasentajaksi. Niin hän yhtenä päivänä sanoi minulle, että kun minä aina sanoin, että tämä mopo on kirottu. Että minä aina sinulle sanoin, että tämä mopo on kirottu, mutta nyt kun minä jälkeenpäin katson, niin minä näin, että se ei ollutkaan kirous, se oli siunaus. Koska sen kautta, mitä tapahtui, että se aina särkyi, minä joudun opettelemaan sitä. Ja sitä kautta minä pääsin ammattiin käsiksi. Ei olla niin nopeita arvioimaan asioita. Täällä sanotaan, että näin, että hetkinen. Olkoon teidän kiitoksenne ylitsevuotavainen. Siis se, niin kuin olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä juurtuneena häneen ja hänessä rakentuen ja uskossa vahvistuen, niin kuin teille on opetettu. Ja olkoon teidän kiitoksenne ylitsevuotavainen. Olkoon kiitos ylitsevuotavainen sen tähden, että Jumala tietää tarkalleen, mitä hän sallii. Ja nyt sinun osasi ja minun osani on se, että me pidämme kiinni siitä, mitä Jumalan sana sanoo. Kun Jumalan sana sanoo selkeästi täällä näin samassa luvussa, että teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja lihanne ympäri leikkaamattomuuteen, teidät hän teki eläviksi yhdessä hänen kanssaan, antaen meille anteeksi kaikki rikokset, ja pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meidän vastustajamme. Sen hän otti meidän tieltämme ja naulitsi ristiin. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaiseksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Meidät on anteeksi, meidän syntimme on anteeksi annettu, meidät on armahdettu. Sinä, joka kipuilet siellä ja mietit, että kun ei varmasti voi, kun vihollinen syyttää, että sinun syntejäsi ei anneta anteeksi. Eihän syyttäisi, jos ei olisi enää syyttämistä. Hän pelkää, että sinä uskot syntisi anteeksi. Siksi hän syyttää. Mutta mitä Jumalan sana sanoo, hän sanoo, että meidän tulee uskoa siihen, luottaa siihen, mitä Jumala meille puhuu. Ja kun me luotamme, että me tartumme kiinni siihen lupaukseen, että hän pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksinensä, joka oli meidän
vastustajamme. Hän otti sen pois ja naulitsi ristiin. Kun me otamme kiinni siitä Jumalan lupauksesta, kun me pidämme kiinni ja sanomme viholliselle, että näin on Jumala sanonut, ja Jumala on vahvempi ja voimallisempi. Vihollinen on luotu olento. Hän on voitettu vihollinen, siellä sanotaan, hän riisui aseet hallituksilta, valloilta ja voimilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaiseksi. Hän sai hänen kauttaan heistä voiton riemun. Vihollisen ainoa ase, jolla hän pitää meitä vallassaan, on valhe. Se on se pahin ase, millä hän pitää meitä vallassaan. Hän syyttää meitä, ja jos me uskomme sen syytöksen, niin me olemme pulassa. Meidän tulee uskoa siihen, mitä Jumalan sana sanoo. Meidän syntimme on anteeksi annettu. Meidän nimemme on kirjoitettu taivaan kirjaan. Kaikki on pois pyyhitty se, mikä on entistä, kun olemme syntimme tunnustaneet. Ja jos vihollinen sanoo sinne, että sinulle, että kärsit syntiesi tähden ja Jumala ei sinua armahda, odota Jumalaa, sanoo Jumalan sana. Vielä minä saan kiittää häntä hänen kasvojensa avusta. Vielä minä saan häntä kiittää. Olkoon tilanne mikä tahansa, Jumalalla on kaikki valta. Ja hänellä on kaikki mahdollisuus. Ja mitä hän toivoo meiltä on se, että me luotamme häneen. Siis runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toiseen. Runsaasti asukoon sinussa Kristuksen sana. Sillä se sana on se, joka sinussa synnyttää uskon. Ja sitä kautta sinä voitat. Aamen.